yksi päällä. Me ollaan pelotetaan ainoastaan silloin, kun sä oot ollut ajamassa. Wow. Eli Samuli ja minä ajetaan. Kyllä, mä luotan Matti enemmän kuin itteen. Tuli vaan paskasti se... Mä en oo itse asiassa feilannut tossa ajossa kertaakaan ikinä. Nice. Mut niin, se tuli vähän paskasti silleen yllättäen se poliisi ja SUV sieltä Joo. risteyksestä äsken alussa. Any mother would chuck D for money. Jep, se on edelleen täällä näköjään. Viesti. Okay. Kaikki näyttää olevan kunnossa. Ei, kun Matti on Demolition. Onko sillä niin väliä? Ihan sama vaihe On. vai jos... Nyt kaikki. Mä oon aina ottanut sen vastuulle, niin otan sen nyt tästä lähinkin. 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 Niin. Ihan kielioppisesti. Tuo oli kielioppisesti oikein. Joo, vaikka niin. Eikö se lähtienkin, eikä Ei lähi? kun, niinpä muuten voi vittu. Kieliopillista oikein. Silleen, mihin sä lähit? Mä lähtienkin. Ei kun lähinkin. Joo, Mihin joo. sä lähit? Bike helmet, accessories. Missä kuruma? Tai missä Helmets. mun kuruma? Ah, nice. Missä mun persona on? Nice on karru. Mielipide mun autosta. Matti? Niinku tehnyt mun persona vähän kolme. Jätä ettei se oo toisella puolella Mattia. Ei oo. Hyvä. Ei Mä missä. nopea. No vittu se lähti kääntymään. Uniform on veden paikalla. Dem jarrun. Jos se taitaa olla minä aika feilasin kopi. Eväs pussi. Tulee oli pasta. Go! We need crowd control managing hostages. Demolition to the hacker putting down guards. Again, try not to kill the hostages. If this goes to shit, we'll need collateral. Guards are down. Mä oon niinku pitkälti tulossa vielä. Mutta Charges on a timer. Keep that tää muokattua. Each you're going through are a special alloy. Only the thermal charges you got from the convoy will work on them. Oikein. Stay in control. If they think you're weak, they might try something. Näyttäkää niille miten sankareille käy. No. Näyttäkää niille miten sankareille käy. Taas mä huutaa. Taas. Et. Ja mun mielestä se on huvittava. Anna vaan. No on se kyllä vähän huvittavaa joo. No niin, nyt meni. Päästään sisään. Hostages know what happens to heroes, yeah? Joku teille kesäaikaa. Now you're up. We've repackaged that other crew's hardware. Plug it into the access panel and get into the bank network. Tappakaa se ylhäältä tulevat vartijat. Mitä se yksi teki? Mitä teki? Ei tossa miettimään päästä. Just se. Ah. Tos olla kyllä myself eikä. Tää yhdellä Sulla luolla olla on Matti. Onko siellä oikeesti Nice. lammikko? Ei, Harmi. se vois olla jotain siistiä. Se vois olla gameplay feature. Kuka löytää lammikon? No tän alla ainakin on lammikko. Verilammikko. Niin, teikö. Mä taas vähän deposittaa tänne, mulla on johtaa tullut 7 tonnia. Taas vaihteeksi.
Onks tää nyt se? Mä en tiennytkään, että me ollaan saksalaisia. Shut up! Se on kaikki vittu tottelee. Mut siis jos me ollaan saksalaisia, niin niillä on vaikeampi träkätä missä me ollaan tai mihin me mennään tai silleen. Ketä me ollaan. Ne. Mä oon aina usein vaikka. Ois voinut maksaa Rammstein tänne keikalle, niin Niin perkees. kaikki ois totellut. Kaikki joskus on houkussa. Tai niinku Rammsteinin laulaja ois määrännyt tänne meidän niinku huutelijaksi. Tästä hyökkäämme tästä pelissä onnistu. Viimeistä vieressä. Miten se niinku just vasta nyt niinku älytti toi? Se on vaan taitavia. Hyvin ajoitettu hälytys. Miks? Oi vittu. Samuli kato taakse tänne seinälle. Mitä? Ai mitä voi jumalauta? Joo. Tota ne itse asiassa pelkäs siinä koko ajan. Meidän taiteilija. Tätä se tarkoitti sun äiti, kun se sanoi, että sä oot taiteellinen lapsi. Miks kaikilla Kyllä, mulla on punaista itse kuin asiassa. mulla? Teillä ei oo Eikö lippaa. se B antanut niitä taidetta? Ei mulla punaista. Teillä ei sitä paitsi oo lipaasta. The cops have cleared all vehicles near the bank. You're making a run for those bikes. Miten vitus mä osun? This route, trying to keep you away from as many cops as I can. Mennään. Ai, mulla on mukana. Takana on sitä aika paljon. Together. Come out of the bank, take a left down Vinewood Boulevard, and duck down the alley to the right. Jos se että niin täysin upgradeatulla X80 Protolla pystyy menee lujempaan kuin Singon panos. Keep going down the alley. Just like your mom. Nyt sillä poliisit on muuten hyvä ampua Marksman Rifle. Now, further down the hill, take a right. Täysautomaattinen hyvä stabiili kivääri, jossa on hyvä skope. Ihan niinku mua saa takapäin, tottakin vaan te. Otan body armori. Tietysti kun tästä voi ampua suoraan ylöspäin. Aha, no se tippuu. Aine mä pistin vaan. All right, now you're going across the road to the next alley. Juha ei räjäytyks. Voisit sä, mä heitän naatin. Noniin, siinä ei oo enää ketään. Now, make a play for the bikes. So they're up ahead where you stashed them behind that apartment building. We've left some body armor by the bikes if you need it. Grab and go, people, grab and go! Mä voin ampua takana tulevan poliisiauton. Miksi se edes tullut? Se meni ohi vahingossa. Aha. Nyt se tulee se. Retukyttä, partio. Ihan. Täällä on joku täällä pihalla. Eli mä menen vissiin Samulin kyytyyn. Joo. Täällä pihalla oli. Ja ne tuli ulos autosta, mä voisin itse katsoa jos ne tulee tähän näin. Tuolta tulee 4 sekuntia. Eikö ne pitää sitä hommaa? Tulkaa. Samuli ota yksi ja... Okei, siellä oli saksalainen poliisi, kuulitteko? Matti, ota nyt yksi. Mene nyt.
Mennään. Hyvä biisi. Ei. Ei. Ei mitään K-pop bitch. I like the way you operate. If this job had gone different, we'd be dealing with a whole lot more cops. Mä ammuin vahingossa siviilin suoraan päähän, kun piti ampua poliiseja. Tiedätkö, oiks teillä Pako-musiikkina se vai? Joo. Ja otetaanko tästä joku auto ihan vaan? Ei. Älkää yrittäkö. Menkää vaan suosilpolle. Tutkipommit on siitä hyviä, että ne taan ei räjähä vasta kun eka impactin jälkeen maahan. Ammutaan helikopteri alas. Sun kuljettuja. Jotta tää on aika helppoa tässä pakkuu. Toi helikopteri, mä en yltä enää tohon helikopteriin, todennäköisesti ne ei yltä ampua, ne näkee meitä. Jos sä tulee aina siihen, ne varmaan yltää meitä. Mitä siis? Ei, mutta ne ei ammu meitä, koska ne on poliiseja, ne on idiootteja. Ui saakeli. Mä asun siviileihin niin paljon paremmin kuin Sauli. No niin, siinä kuoli. Ui, se oli lähellä. Mä oon muuten käyttänyt armori. Ja sama. Mitä? Mä spawnasin toi sulla keskelle tietää kuolemaan. Helpotti loppuu kohta. Aha. Aha. Ai joo, Oi, tätähän ei aloiteta uusiksi sen takia, että meillä olisi niin alle milli. Ei kun joo. Matti, kestäks sen ampu mut toisen armori? Joo. Kuoli taas hyvin poliisi. Hyvä poliisi kuoli. Nyt veti. Stop the vehicle. Ihan kun me kuunneltais. Niin. Pysäytään vaan. Se on okei. Ihan kun ne niinku vaan pidättää meidät. Niin. Mikä Juka? Mä sanon molemmat jälkeen toinen. Se on periaatteessa sama tulos. Jos me pysähyttäis. Että me jatkettais tätä niinku ajattais seinään. Niin kova, että me kuollaan siis. Oh? Joo. Mulla on kans. Pari tiukkaa tilannetta tulee. Isysteran. Ai tosta nyt. Don't worry about the cops. Joo, jätetään vaan nää huomioimatta. Annetaan niitä ihan Mäkin rauhassa. mieluummin olisi huomioimatta niitä, mutta niitä on vähän silleen Ne on vähän niinku herkillä. paljon. Sitä paitsi kattokaa rahaa. Ei oo väliä. Visikö toi ois ollu Wilhelm? Peace out of the ignition. Jos tuo ois ollu Wilhelm Scream. Se ois ollu niin hyvä. Ajas tosta ylös tuolta. Älä kierrä tuolta oikealta, vaan ajat tosta ylös. Joo, Tästä niin mä näin, tiedän se. tosta vasemmalta. Se on paljon helpompaa sillä, kun se on kyydissä. Onhan se mun. Oi, meni taas armolit. Ei sen puolella me päästiin karkuun. Nyt se on aika vaikea feilata. Siis tietenkin se laskuvarjottaminen on muista. Jos sen tekee niin, et sä vaan vahingossa pakannut laskuvarjoon. Mä olin laskuvarjoon. vahingossa pakannut eväät mun laskuvarjoon. Jos sä sen teet... Se lentää vaan eväitä, koska mä tapputaan. Vaan lentää voi vetää. Tää ei oo mikään sarjakuva. No voi Miksi ei täällä tuu on näitä nakki voi helikoptereita näin leipä. paljon? Mä oon ennen tehnyt tätä, niin niitä ei oo ollut ollenkaan. Maksi. Oho. Huono aika. Ei mä halua ajaa tätä. Matti ajaa. Me ollaan ihan justiinsa viimeikin.
Hyppäsit Mä haluan ajaa venettä. Soon as you're airborne, ditch your bikes and start gliding. Mä haluan ajaa tän chatporten yllä. Joo. Nyt poliiseen. Antti. Se on musta vielä eikä mitään poliisia. Ai jaa. Mä taisin sitten olla poliisi salaa. Undercover Kaksi Cops. ihan eri asiaa. Undercover Cops. Tästä tuli kyllä nyt mieleen se niinku lapsena se peli. Kuka pelkää mustaa miestä silleen? Se ei oo aikuisena enää niin kiva. You see that boat in the creek? That's where you're aiming. Siis kuka pelkää mustaa miestä se peli? Tiedättekö? Niin joo, totta kai. Se ei oo siis ei oo aikuisena enää niin hauskaa. Ei, mut kun niinku nyt kun miettii sitä. Niin se oli aika rasisti. Joo, oot sä ready? On. Mies tulee ja Taas mitä pojat? Se on... Noniin, mä onnistuin. Kongo-kikkeli tulee, mokko-kikkeli tulee ja lyö sua. Mä Tää mulla- onnistuin. 12 milliä. Easy money. Kyllä tää vielä voi feilata. Niin mä ajan No jos vahingossa. tekee nyt silleen Mä- niinku Samuli sillä, mut... Joo, mä katsoin Allu tossa tuli selälleen tohon jutun päin. Mä juhlin vasta sitten, kun mä näen sen 12 milliä tossa näytöllä. No Ne. niin mäkin, mut... Vartaa tässä ei ole riskejä mennä vastaan. Itse kun pystyis polttaa kumia Ja veneellä. laskeutukaa mieluisesti veteen ja älkää suoraan vähän veneellä. Jos mä laskeudun maalle ja te tuutte ottamaan mut siitä rannasta kyytiin. Sit mä ainakaan huku. Hän osaa uida. Se oliko hyvä tässä vaiheessa kertoa. Mä en tiedä, että se kuuluu työnkuvaan. Sitten Lester, ai niin te joudutte uimaan. Sitten Kyllä Niin. Mattimaahan. siis oikeesti se on niin Lesterin tyylistä, että niinku tää on niin kesken sen aikana. Kun te ootte siinä laskuvarjolla, niin sitten Lester vaan huutaa, ai niin te joudutte uimaan. Sitten Matti on sinne hetkenä, hei mä en osaa. Niin joo, unohdin vaan. Noniin, mennään. Se oli siinä aika loppu. There's a lot of confused voices coming out of my police scanner right now. Älä aja maalle. Ajan! This off. Maybe I am a genius after all. Nyt puhelimet tosi. Joo, sit postaa Instagramiin. Ryöstettiin just pankki. Tässä on todisteet. Joo. Tutut fiilikset. Tää on kyllä ihan fiiliksis. Älä skippaa. No, mä oon vähän samanlaista fiiliksistä Tää on niin hyvä, se ei vissiin läpytä mua. Mä oon vissiin just siinä, että se ei läpytä. Juha läpyttää mua, ei. Noniin. I know I didn't do that much, but you, Mä oon yllättynyt, että me saatiin you know, tehtyä. I thought you were just a bunch of Joo. creepy and quiet Ei nää weirdos. sitten niin Turns vaikeita. out You're a bunch of creepy, quiet weirdos with talent. You With talent. Robin, you Aivan. I'm not a weirdo! I'm not a weirdo! I don't know, I'm not a quit. Joo. Oh, I love it. I love it. Here, let me I love it. wire you your money. Me too. No niin, nyt sillä on 48 miljoonaa, se pistää vähän You know. kaikille. No niin, miten sä oot I will tuhota never rahaa? forget the good times. All the Mä ostan itselleni ainakin superauton. You're like family. The Mä picnic, ostan Rat Rodin. picnic, Osta jahti. you know, Mä ostan the hike in the hydron. woods and Mä Ostan jahtia. Rat Rodin. selfies and- Mulla on sitä Oh, paitsi kaikki time we hydrat ja jahdit ja... rollerbladed and we watched the sunset and we stayed up all night Mä ostan talking. kai- Mulla on ollut pikkasen rahaa. Innermost years and then Sillä rupes vähän pilittää. was that wasn't you? Tää oli vähän skinny Even dipping. the skinny dipping and the En mennä skinny dippaa tän jälkeen. what are you Ok. saying? Kuka haluu sen jahdi? The drugs. Oh, Kenen yeah, jahdille the mennään? drugs. I am a heavily medicated man. I'm not well at all. I'm a little embarrassed. Juha ostaa meille jahdin. Okay, Me voimme Ei. money here. Paljon Mulla- jahti maksaa. 10 miljoonaa jos täysin. And Juu, ei kiitos. No niin. here and here. Okay, you better take off and take care. Okay. Bye. Minun rahani.
kattoma. Taas. Se katso. Yeah, potential take. Actual take. Tuollaiset 2,5. Okay. Yay! Nice, nice. No. Tää eli. Joo. Noniin. No! 2 milliä. 10 milliä. 11. Tänään JP:tä. Niin. Juha vaan tulee meille ja kuristaa, mut saa... There has been an error joining session. No niin, ja me menetettiin rahat. Jep. Achievementti saatu, mutta rahoja ilmestynyt.